Kerkko, kenties huomattavasti enemmän kuin moni muu suomalainen orkesteri olette panostanut musiikkivideoihin siitä, että ne on aina tehty huolella ja isolla rahalla ja näyttävästi. Minkä takia te koette orkesterina musiikkivideot niin tärkeiksi? No, ei se mene ihan noin. Siis mun mielestä se on pikemminkin, että meillä on ollut armoton tuuri, että kun me ollaan pyydetty joku tyyppi ohjaamaan videota, niin et ne on vaan ollut niin hyviä, ne ohjaajat. Siis meillähän on vaan biisi, siis eihän me niinku, ei me voida ruveta niinku sähläämään siinä niiden videoiden kanssa, että nyt mä haluaisin, että olisi näin tai näin, vaan siis se on niinku eri juttu ja se täytyy olla niinku narut ohjaajan hanskassa. Ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen, mitä ne on tehnyt ja niinku, meillä on ollut hyvä onni. Syytäkin on olla tyytyväinen hyvin monissa kilpailuissa, esimerkiksi teidän videoita, ne on palkittu. Miltä se tuntuu saada tällaista tavallaan osittain ulkomusiikillista tunnustusta, joka kohdistuu nimenomaan siihen musiikkivideoon? No siis, siitä tietysti on iloinen niin kuin ohjaajan puolesta ja sitten totta kai siis niin kuin vaan äärettömän tyytyväinen, koska siinä saa niin kuin omalle levylle ja omalle musiikille lisäarvoa sillä lailla, että se on myös tuotu niin kuin hyvänä videona esiin. Aivan. Näistä musiikkivideoista on puhuttu hyvin paljon niiden menestyksestä. Hyvin paljon on puhuttu myös monista muista asioista, jotka eivät aivan suoranaisesti liity teidän musiikkiin. Onko teillä lähtökohtaisesti ollut sellainen asenne, että te haluatte myös antaa haastatteluja muista aiheista ja näkyä myös muilla tavalla? Ei. Kun tämä on näin iso tämä ryhmä, niin siinä sitten vaan sattuu ja tapahtuu aina kaikenlaista. Et siis, jos mä ajattelen meidän bänditoimintaa, niin en mä tiedä, mä teen biisejä, sitten treenataan niitä riittävästi tai ainakin melkein riittävästi treenikämpällä. Ja se on meillä niinku se musa ja sen tekeminen, sen treenaaminen ja soittaminen ja keikoilla käynti ja studiossa, niin se on oikeastaan se, mitä me niinku pyritään tekemään, mitä me tehdään. Mutta kyllä mä oon huomannut, että tässä nyt tällaista pientä lipsumista. Ootko orkesterin johtohahmona edes aina tietoinen siitä, että kuka on antanut jonkun haastelun jostain johonkin vai? No sillä lailla ohjat myöskään? En ole tietoinen, jos joku on jonkun haastattelun antanut. Et ei mua siitä tiedoteta, enkä mä itse tiedota noita muita, jos mä menen johonkin haastatteluun. Onko missään vaiheessa tullut sellainen fiilis, että pitäisi karsia näitä muita haasteluja ja muista asioista puhuminen, että fokus pysyisi pelkästään musiikissa? No, kyllä niitä on kuule on karsittu. Siis mä sanoisin, että mitkä on sellaisia? Musta tehdään noin ehkä vähän vajaa puolet niistä jutuista, mitä pyydetään. Mihin se raja sitten vedetään? Mitkä on se aiheet, mistä sä mulla on siis Henkko, sellainen ihan sellainen niin kuin pusi naisten lehti. Et ne on siis mun ja Annin kimpussa aina silloin tällöin ja mä en niin kuin siihen ole kiinnostunut lähteä mukaan. Ja eikä sit muutenkaan nyt jokaiseen niin kuin maailman kiertokyselyyn, mikä koskee jotain aivan ihmeasioita, niin ei ole jotenkin tuntunut perustelut osallistua kaikkeen sellaiseen. Semmoista lähinnä on varsin. Yksi asia, mikä mua on kiinnostanut, on se, että kun bändissä on näin paljon ihmisiä ja nyt kysymyksessä on vielä menestyskonsepti, niin harmittaako ikinä missään vaiheessa, että on kenties Suomen suosituimmassa orkesterissa, mutta siitä ei tule samalla rahaa kuin tulisi esimerkiksi jossain pienemmässä orkesterissa? Niin. Sillä ei oikeastaan elä. Kyllä sitten totta kai joskus on mietitty, että jotain levymyyntirojalteja, että ne olisi kolminkertaiset, jos me oltaisiin niin kuin tavallisen kokoinen bändi. Mutta toisaalta se myös, se mitä se antaa tietyllä tavalla, että tämä on näin iso ja jotenkin tällainen sekava ja massiivinen ja vähän niin kuin norsu posliinikaupassa bändi, niin se on myös niin hauskaa, että ei sitä niin kuin tule mietittyä sellaista, että saisi vielä nyt jonkun markan enemmän sitä keikasta. Tämä rahatilanne on toinen syy ja sitten myöskin se, että ihmisillä on ollut omat urat ja omat kiinnostuksen kohteet jo paljon ennen tätä orkesteria. Miltä se tuntuu, että joudutaan tekemään sillä lailla, että ihan kaikki eivät pysty panostamaan 100% tähän bändiin? Onko siitä sulle esimerkiksi paljon paineita? No on siinä välillä siis sellaista, että sitten se tietysti kiristää tunteita ja tilanteita ja välillä niin kuin ihan äärimmilleenkin ja se on kurjaa. Ja sitten se aikataulujen sopiminen ja tällainen, niin välillä tulee sellainen, että niin kuin semmoinen tunne, että mä pakotan, niin kuin, että siis jotenkin, että niin kuin ahdistelen niitä ja että se on niin kuin inhottava fiilis. Mutta ei se, siis se on vaan niin kuin semmoinen realiteetti, mikä on olemassa, ei sille mitään. Ihmisillä on opiskelut kesken, jotka kenties jossain vaiheessa alkavat valmistua ja tulee muita kuvioita ja pelkkä orkesteri ei elätä ainakaan kaikkia jäseniä, niin onko siitä ikinä sellainen
kauhuvisioita, onko sulla alitajuinen pelko siitä, että jossain vaiheessa kenties lähiaikoina joudutaan jo lopettamaan tai ainakin muuttamaan siis tapaa, miten tehdä? Tämä on ollut mulle silleen antoisa projekti itselle, että ei se siis, että mulla on siis ikään kuin, olisi varmaan mahdollisuudet tehdä jotain muuta nyt, siis että ikään kuin on silleen auki kaikkia mahdollisuuksia, että kun on tällainen bändi takana. Mutta siis kyllä, siis kun mulla on biisejä, jotka mä niinku toivon Ultrabraan esittävän, niin kyllä mä siis ihan ajattelen, että olisi kiva, että ne vedetään ja olisi kiva, että nyt mulla olisi muutama biisi, jotka mä ehkä ajattelen, että olisi kiva joskus vetää studiossa, mutta ei se, mä oon niinku tottunut siihen, että se menee näin, että nyt on elokuun loppu, että nyt on nämä kesän keikat ja että se ei niinku ole edes mahdollinen ajatus se, että no tommosen määrän ihmisiä voisi sitoa pidemmäksi aikaa. Ja sitten toisaalta, jos tulee sellainen tilanne, että elokuussa ei ole kiva, ei ole hyviä biisejä tolleen, niin ei se, sit ei varmaan kukaan halua jatkaa, mutta ei se sitten varmaan tunnu myöskään ikävältä. Ihmiset varmaan, niin kuin mainitsit, että pääsit nyt jo tekemään jotain, jos haluaisit, niin ihmiset varmaan muillakin aloilla on huomannut sen, että sä olet erinomainen säveltäjä. Onko se kuinka paljon kosiskeltu tekemään jotain muita hommia, säveltämään TV-sarjojen tunnareita tai jotain vastaavaa? No, on mua jonkun verran. Ei, onko kiinnostanut toistaiseksi yhtään vai? Kyllä mua ihan kiinnostaakin kaikki tuollaiset muutkin musamuodot kuin ihan vaan iskelmien vääntäminen. Mutta en mä siis ikään kuin, että kyllä mä nyt oon niitä tehnytkin sitten ja varmaan teenkin. Aivan, varsinkin ehkä tulevaisuudessa. Niin. Mennään uuteen levyyn sen verran, että mun on pakko esittää ainoastaan henkilökohtainen näkemys. Sano, jos olen väärässä tai luulet, että näin ei ole. Onko tämä uusi levy kevyempi levy tavallaan kuin Kroketti? Koska mun mielestä edellisellä levyllä säveli ja sanat oli hyvin usein riipasevia, esimerkiksi lauluja ihmissuhteista ja niin edelleen. Uudella levyllä on enemmän kevyitä, kivoja biisejä. No mä luulen, että viittaa tähän, että siis Kroketissa on tämä rakkausteemat on tietysti hyvin niin kuin romanttista rakkautta kuvaavia. Ja tässä liikutaan pikemminkin ystävyyden ja jonkinlaisen elämäntavan niin kuin ympärillä. Et siinä mielessä tietysti kyllähän romanttinen rakkaus on aina kaikkein riipuisevinta, se on ihan selvä. Mutta ei se ole mikään tietoinen, että nämä on ne tekstit, mitä tekstittäjät sai aikaiseksi ja toisaalta ne biisit, mitä mä sain. Että mä edes pystyy sitten miettimään, että mä nyt ikään kuin laskemaan, että mä teen kevyen levyn nyt. Että se ei ole mahdollista. Aivan. Kiitoksia paljon, Kierkko. Kiitos. Koskinen, siirrytään takaisin tuonne Jyrkin tiloihin.